Tervetuloa uudelle YouTube-videolle. Moi. Aloitetaan päivä työnteolla ja sen jälkeen jutellaan hetki. Aika hieno dieettikäyrä. Unit number 1 tehty, eli itse konkreettista valmentamista. Tehtiin muutoksia eräänvalmennettavan ruokavalioon pikkusen, tsekkailtiin kaikkien datat läpi ja heitettiin vähän semmoista hommattekierrosta heille, joille piti heittää niin sanotusti. Eihän meillä riitä yksi puolikas ES meidän kofeiinimääräksi. Ei. Kahvia teille, olkaa hyvä. Saisko olla sokeria, maitoa? Vitsi, mä tykkään tästä kuvasta, mille täällä uuden linssillä näyttää. Heitä muuten kommenttia, että oot se tykännyt. Tässä näin on puhelin. Tässä näin on toinen puhelin. Mikä näiden puhelimien funktio on? Tää on puhelin, mikä kulkee minun mukana, jos me lähden kotona pois. Tää on puhelin, joka lähtökohtaisesti pysyy kotona, ellei me lähde kotona pidemmäksi aikaa pois, niin että minun tarviis tehdä mun töitä, eli käy sosiaalisessa mediassa. Täällä puhelimessa minulla on WhatsApp, Snapchat, ei muita sosiaalisen media-alustoja. Täällä minulla on YouTube, TikTok, IG. Kotona kun minä oon, lähtökohtaisesti tää puhelin ei ole mun käden ulottuvilla. Tää on vähintään muutaman metrin päästä minusta koko ajan niin, että mie en mene tänne. Mie lopetin sosiaalisen median käytön. Viimeisen kuukauden ajan minun sosiaalisen median käyttö on koostunut siitä, että mie itse postaan sinne, mutta me itse kuluta materiaalia sieltä. No, joo, aika kärjistetysti sanottu. Kyllä mie vastaan minun omiin kommentteihin, mie selaan ne läpi. Otan noin pari kertaa viikossa, niin semmoisen noin 5 minuuttia esimerkiksi selaan TikTokia. Syy on siinä se, että mie saan sieltä aika hyviä ideoita omaa sisällön tuotantoa. Mie voisin näyttää vähän minun ruutuaikaa. Siinä on viikkotasolla ruutuaika. 2 tuntia 30 minuuttia tällä viikolla. Viime viikko 2 tuntia 47 minuuttia keskiarvo. Sitä aikaisempi viikko 2 tuntia 43 minuuttia keskiarvo, 2 tuntia 42. Koko kuukaus alle 3 tunnin keskiarvollisella päivittäisellä ruutuajalla. Me tein kokonaisen videon aiheesta, kun me oli ensimmäisen viikon ilman somea. Se oli tosi kiva video. Henkilökohtaisella tasolla se oli ehkä merkityksellisin video, mitä me on YouTubeen tehnyt jossain määrin. Mut nyt kun me on kuukauden ollut ilman sosiaalista mediaa, me voin aidosti sanoa sen, että mun elämänlaatu on parantunut ihan saakelin paljon. Miten se on näkynyt mun elämässä? Niin käytännön tasolla. Mie saan ihan hitosti enemmän asioita aikaa. Kun me herään aamulla, minä nousen ylös. Keittelen kahvit, aloitan työt. Työnteossa pysyy tosi hyvin fokus. Oikeesti me pystyn vaikka editoimaan useamman tunnin putkeen niin, että se ei harhaile se ajatus. Tekee markkinointia tai suunnittelemaan uusia juttuja tai tekee valmennustöitä. Toinen asia, ei ole niin paljon sellaisia roikkuvia, hoitamattomia asioita. Mulla on ollut oikeasti paha tapa se, että sähköpostiin vastaaminen tai viestiin vastaaminen tai todella semmosia yksinkertaisia asioita. Ne on saattanut jäädä roikkumaan sen takia, että ne ei ole kivoja hoitaa. Ja sitten sä pakoilee johonkin someen, mutta nyt on vaan niin kohdannut ne. Heti tulee sähköposti heti vastaan. That's it. Tulee viesti heti vastaan. Joku työtehtävä. On vähän semmosia ärsyttäviä, laita tositteita kirjanpitoon. Jotain ton kaltaisia. Ne on vähän semmoset, vitsi, työnnetään ne tonne johonkin. Ja ne tulee hoidettua. Aikaa ihmisten kanssa tuntuu tosi paljon paremmalle. Ei tuu oltu koko ajan puhelinkäessä. Keskusteluissa pysyy paljon tiiviimmin läsnä. Ja ne hetket ihmisten kanssa on paljon merkityksellisempi. Isoin yksittäinen asia kuitenkin, mikä me havainnut, on keskittymiskyvyssä. Eli ennen me on koko ajan tehnyt näin. Eli mennyt someen. Kun me teen töitä, 5 minuuttia, ja sitten aina puhelin, käy tsekkaa vähän, onko tullut viestiä, onko tullut ilmoituksia. Enää ei oo sitä, koska some antaa meille nopeata dopamiinia. Se antaa meille semmoista pikkupommin, aina kun sinne menee, ai vitsi, uusi tykkää, suus seuraa, ai vitsi, miten kiva tunne. Ja sit jos ei oo tullut niitä, niin sit se onkin paskatunne, että me on epäonnistunut. Enää ei oo sitä. Siitä on päässyt tosi pitkälle irti. Me ollaan nyt 5 päivää kipeänä ja viettänyt luonnollisesti paljon aikaa kotona, niin minä tavallaan annoin itselleni armoa siinä, että annoin itteni käydä enemmän someessa tällä viikolla.
Mut en mä edes oikeastaan käynyt siellä enempää. Koitin sillä sitä, että mä olisin vähän enemmän aloilla, kun mä huomannut se, että musta on tullut tosi tehokas. Mä teen todella paljon. Mä saatan tehdä töitä 12 tuntia päivässä. Se on niinku vaan positiivinen ongelma, jos sitä ongelmaksi voi kuvailla. Tää on ollut oikeesti merkityksellisin ja paras päätös, mitä mä oon pitkään aikaan tehnyt. Ja miksi mä halusin puhua tästä, niin mä haluan, että sä otat koppia siellä. Somessa on paljon hyvää. Siellä on hauskoja juttuja. Minäkin tykkään katsoa vaikka YouTube-videoita iltaisin. Ja YouTubesta esimerkiksi, tai yleisesti sosiaalisesta mediasta voi oppia paljon. Ja sieltä voi löytää vaikka uusia ihmisiä oikeasti elämään. Mutta kannattaa sitten kuitenkin objektiivisesti tarkastella tilanteita. Ja vähän haastaa omaa näkemystä. Että onko se sitten kuitenkaan niin hyvä, mitä sä teet? Jos se pysähdyt 1,5 tunniksi selaamaan jotain TikTokia, niin sun kannattaa oikeasti miettiä, että oliko se nyt hyödyllinen 1,5 tuntia vai ei. Koska meidän kahvi olisi jäähtynyt. Me on kyllä siis semmonen kahvifani nykyään, että ai että. Aamukahvi, vähän läppäriä tohon, duunia käynnistelee, laittaa ehkä vähän musaa soimaan. Se on parasta. Tuntuu tosi hyvältä. Tässä tuli mun kuvaussetuppi. Tässä on yksi kuvausvalo. Tuolla taustavalo rikkoo vähän sitä syvyyttä. Täältä tulee vähän lisää valoa. Vitsi, me on nykyään ihan professional tässä videohommassa. En me oikeesti oo, mutta mun mielestä on ollut ihan supersiistiä, kun Evert selittää mulle kauheasti kameroista, videokuvaamisesta, valokuvaamisesta. Ja me vaan kyselen. Me opin uusia juttuja. Silleen, tässä on niinku tasoja tässä videohommassa. Se on tosi siistiä. Natso tahtois niin kovasti ulos, mutta mä Natso nyt lähetä käymään ulkona. Evi vaan ottaa lepiä. Päivän työtehtäviin kuuluu ihan perkeleesti lyhytvideoiden editoimista. Kunnossakomin videoita pitää editoida, leikata. Uutiskirjeen teko. Päästä uutiskirjeen tilaajaksi. Niin Eskissä on linkki, jos lukee lataa ilmainen rasvanpolto ABC tästä. Sinne syötät sähköpostin, saat sähköpostia hyödyllistä kamaa liittyen, treenaamiseen liittyen, ruokavalioon liittyen, hyvinvointiin. Ei spämmitä. Kerran kuussa, kuun vaihteessa, lähtee uutiskirjan tilaajille aina viestiä. Jos haluat kovempaa kondikseen, niin vielä kärkeen ennen kesää tekee hienoja muutoksia. Pihalla on vielä lunta ja loskaa. Kesä on vielä yli 10 viikkoa aikaa. 10 viikossa me saadaan tiristetty susta 10 kiloa rasvaa pois. Jos oot tosi lihavassa kunnossa siis, jos et on, niin eihän niin paljon saada, mutta varmasti saadaan hienoja muutoksia aikaa. Liity mukaan valmennukseen. Eiks niin, Natso? Liittykää valmennukseen, niin saadaan Natsolle enemmän ruokaa kaupasta tai vaikka joku lelu. Sitten meillä olisi vähän projektia. Projekti on meinaa siinä. Nyt myydään. Nuo pois, nää pois, nää säilytetään. Sitten otetaan vanteet tulossa. Siinä vannesarja numero 1. Sitten olisi vähän Bemarin valssia. Mulla on housunlahkeet ihan märkänä, kun täällä tämmönen märkä loskakeli. Toki kivahan se, että kevät tulloo. Tässä on nyt niinku vähän kaiken realisointi käynnissä. Me on noiden vanteiden lisäksi myymässä sänkyä. Ja siitä tuli viesti, että se on menossa kaupaksi tänään. Siis tuli viesti, että se halutaan ostaa tänään ja noutaa tänään. Joten tehdään tässä välissä semmonen homma helpottaaksemme kaikkia. Että mikä ruuas sit jalat irti ja jumppaan sen valmiiksi tohon. Herra ostaja saapuu tai rouva ostaja paikalle. Niin voidaan vaan nakkaa sänky kyytiin. Ei tarvii enempää jumpata. Ja jos joku nyt siellä pohtii, että miksi en myyt kaiken, niin kato se video, joka katsottiin aikaisemmin. Ei vaan. Me muutetaan Kaisankaan yhteen, niin mie en tarvii sänkyä. Siis Kaisalla on sänky. Me nukutaan samassa sängyssä. Miettikää tää uuden linssin, josta me pystyn kuvaa tässäkin, että näette. Eli otetaan tästä pois peitto ja tyynyt ja petaspat ja sitten ruotaan jalat irti ja kannetaan sänky alakertaa. Se jää nähtäväksi, että miten se tälleen yksin onnistuu. Onneksi mulla on apuri. Apurin nimi on nimittäin Leevi. Saa nähdä minkälainen temppu on kääntää toi tästä rappusista yksinään, mutta ehkä se onnistuu. Ehkä tähän olisi voinut jonkun ottaa kaveriksi. Ai saakeli. Tällä ei vielä pikkusen kipeänä, niin tää on tosi fiksua touhu. Vitulla tää tästä pitäis tulla. Ei tarvitse auttaa saakeli. Olipa homma. Se liukkuu siitä. Noin. Avot. Voin sanoa, että
Se oli suoritus. Jos haluat kroppaa, millä voi suorittaa tommosen liittyvalmennuksen. Väitä, ettei toikaan olisi ollut lähellekään yhtä pahaa, jos ei ole skippiinä. Mut kun on kippejä, niin asiat on yllättävän rankan tuntuisia. Taas tuli yksi kysymään, että onko sänky vielä vapaana? Vittu, ei oo enää. Olisi vähän töitä tehty, koostanut uutiskirjettä. Tuo on yllättävän hidasta touhua, koska mä en halua oikeasti spämmi-ihmisiä ja työntää vaan jotain paskaa ja mainostaa, että hei, mulla on tämmönen valmennus, vaan me haluan, että siinä on myös jotain lisäarvoa sille ihmiselle. Silloin noihin on niinku pakko käyttää aikaa. Ja joo, hyvä tossa tulee. Tehdään uutiskirja aiheesta, miksi kehitys pysähtyy. Mitä seikkoja sun pitää huomioida, että niin ei tapahdu, ja jos niin on tapahtunut, miten korjaat tilanteen. Tulee kiva. Mut nyt pitää syödä. Mulla on todella kova nälkä. Tai kipeänä ollessa oma kyllä on parantumaan päin. Energiatasot on paremmat, mut nokka vuotaa kuin sulhaspojan mulukku. Tietää, että ei tässä nyt ihan niinku 100 pinnaa vielä terveitä olla. Syö jauhelihaa. Joo. Mä syön nyt tänään munia ja jogurttiin. Jauhelihaa ja kaveriksi voitais tehdä vaikka riisiä. Eihän mulla edes ollut riisiä, niin käytetään sittenkin makaronia, mutta kyllähän se meille käy. Vitu Leevi! Kissat on kivoja eläimiä. Jäi kaveri häntä alle, niin piti vähän... Onneksi tuli videolla. Ja Natso vettää täällä kuivia makaroneja. Tuli paha pestyä siitä kohdasta se uuni. Tällä kertaa otetaan vähän vauhtia pois tästä leikkaamisesta. Ii vitsi! Tuliko haava? No tuli haava! Veitsien kanssa ollaan varovaisia. Uutiskirje edistyy. Perhana vielä oli sen verran noheva jätkä, että tein koko uutiskirjeen valmiiksi. Että ei tarvii enää muuta kuin huomenna opetella, että kuinka se lähetetään. Aika jees. Jos haluat tulevaisuudessa saada hyödyllistä sisältöä sähköpostiin, niin käy tilaamassa uutiskirja. Tänään alkaa Leevikissan dieetti. Tuossa on Leevi. Siis siinä on Leevi. Leevikissa painaa 6 kiloa. Mie eilen tutkin, 6-kiloinen kissa on painava kissa. Ja sitten mie tutkin, niin Leevin hylkiluut ei oikein tunnu. Ja Leevillä on vähän tommonen kössi. Tänään alkaa Leevikissan dieetti. Ja mitä Leevin dieetti tulee sisältämään? Leevi ei saa enää lautaselta ruokaa. Minun mielestä on ollut niin hauska syöttää Leeville jauhelihaa ja kanaa ja kananmunia ja kaikkea tommosta. Ehkä se on saanut Leevin vähän lihomaan. Leevin märkäruoan määrää pienennetään. Leevi ei saa 2 pussia päivässä. Leevi saa 1 pussin 2 annoksena päivässä. Puoli pussia aamulla, puoli illalla. Ja mitä tulee murojen määrää, eli näiden kuivaraksujen. Tässä meillä on ongelma. Natso on taas sitten melkein alipainoinen. Se on tosi huono syömään. Ja se ei oikein syö muuta kuin noita kuivia nappuloita. Niin miten mie järjestän sen? Natsolla olisi muroja saatavilla, mutta Leevi ei syö niitä pois nälkäänsä. Se jää selvitettäväksi. Onks Leevi sinulla mitään dieettin aloitussanoja? Joo. Täällä on vähän tämmöstä mahaa. Nyt sit Leevi hankkiudutaan eroon. Meidän tavoitepaino voisi olla Leevi vaikka 5 kiloa. Kiloa raapastaa veke kesäksi. Joo. Kelpaa sit Leevinkin lähtee vähän ihmisten ilmalle, kun on roppa mintis. Minulla ja Kaisalla on tänään yhteinen vapaa päivä. Aika siistiä. Tänään tehdään yhdessä asioita. Kaisa on vähän kiukkunen, koska minun pitää olla 12 jossain ja nyt voi olla. Mutta ei se on minun pitää. No itse asiassa kyllä se on, koska mulla kesti niin kauan. Ja niinku eleelit, kun ei jos mitään, kello ei liittyisi mihin. Mitä mä kerron? Meillä on brunssi. Meillä on brunssi. Niin, siinä kuulitte boom. Täällä on näköjään joku asteen meiningit päällä. Mitä? No näyttää vähän huonolta. Monta? Ehkä 2. Uhu. Onko sillä hyvä persoona?
Oh, mitä tommosua? Kyllä minä sanon, että sillä on muutakin kuin hyvä persoona. Onks tää sun lemppari hylly? On. Minä haluan joku halvan. Ja mitä boosterin? Omena. Vietti omena. Vyökii! Otatko sä mun kassi? Kaisa asti tämmösen Jonne-juoman, me haluan maistella tätä. Maistuu ihan muumilimpparille. No niin, hei, avasit sen. Siihen kuuluu laittaa pili. Ja toi kuuluu kääntää. Toi. Käännättekö klipsin? Noin. Voitte esitellä sun kynnet samalla. On hienot, kattokaa, siinä on U-kirjain. No kai te nyt näette. Tässä on Elmo. Okei, me tehtiin suunnitelmien muutos. Me paistetaankin näitä hetki pannulla, koska niistä tulee paljon paremman makuisia. Elmolla ei tule showpistyssä tuolla. Tadaa! Siinä olisi aamupala, omena, croissantia, jogurttia, vs. Kaisa, koira ja ananasta. Kyllä kelpaa. Tilaatko tää kanava nyt ihan oikeesti?